ostin tuosta Espoon kierrätyskeskuksesta Matinkylästä, niin tuossa mitä tuossa nyt on reilu kuukausi sitten, niin tommosen nopsopiknikin viisvaihteinen tommonen retkitsyjä ja 20 siitä tuli kärsitty ja ollu ihan jees. Jees, penkki siitä meni vaihtoon. Tommoseksi siitäkin on vähän. Tuo tuli mitä mä romukopasta löysin. Polkimet meni vaihtoon, eli polkimet oli kaaduttu ihan paskaksi. Sitten tää takatrissan tai takavaihtajan nää rullat tai nää rattaat, niin nää oli ihan paskana. Itse asiassa siellä on toinen on vieläkin paskana, se pitää vaihtaa. Mulla itse asiassa on siihen, siinä on toinen raaseri, minkä mä hommasin. Mihin mä laitoin? Kato taas. Niin joo, tässä. Tämmösen mä kävin hakemaan tuot uusiksi verstaalta. Kävin hakemaan seisontajalan polkimet, stemmin, stongan ja takavaihtajan, maksoin niistä 6 €, ettei ollut niinku, ei ollut kallista. Niin tästä saa nyt sit ton, tää voisi laittaa tonne nyt ens alkuun, ennen kuin siitä tekee mitään muuta ihmeellisempää. Et sit mulla on tämmönen 28 tuumanen 622 vanne vaihteeton. Et ehkä mä teen tosta sinkulla sit jossain vaiheessa, mutta mennään nyt ensin näillä. Tää kaveri vaatii vähän maalia pintaansa ja uuden stongalla. Täällä nyt pitäis vähän laittaa. Mä nyt ajattelin, että jos vaikka tässähän oli erilainen ohjaustanko, että mä oon vaihtanut sen jo. Et se oli ihan, se oli semmonen normaali riseri. Riseristonga, mikä tuli, nää kahvat kääntyi niinku sisäänpäin aika ikävästi. Mut joo, vaihdetaan siihen nyt toi. Mä tein tosta, tää on se, minkä mä hain uusiksi verstaalta. Että tää on droppistonga. Siis kippurasarvinen. Mä sahasin rautasahalla noin päät poikki ja tein siitä tämmösen häränsarvi, bullhornin. Ja sit tässä on se ongelma, että satulan ja tän ohjaustangon väli, niin tää stemmi, tää ei mene tarpeeksi pitkälle tää kaula. Ja mä halusin pidemmän kaulan ja tässä on pidempi kaula ja sit vielä nää tuo lisää ulottuvuusta, niin mä en istu niin ohjaustanko sylissä sit sen jälkeen. Mut jees, vaihdetaan tää ja katsotaan mitä se näyttää. No niin, sit lähti vanha pois. Joo, seksyt sukat. On niin kylmä tää partsin lattiat. Muuten jäätyy jalat. No. Hetkonen, tää onkin ruosteessahan saa, mutta katsotaan, meneekö se sinne ollenkaan. Nyt pitää ottaa 2 kättä käyttöön. Jatketaan. Siinähän tuo nyt olisi. Jarrukahat on vähän mielenkiintoisesti kiinni. Mutta noahan nyt varmaan poistuu sit, jos tuosta duunaa tosiaan sinkulalle. Sitten tulee yksi vaihteena, niin siinä on kumminkin toi kehä, mikä mulla tuolla on, niin toi kiekko, niin siinä on jalkajarru, niin siinä mielessä nää saa heittää helvettiä, nää käsijarru. Tänne voihan tuo etujarru tohon tietysti jättää, etteihän se siinä niinku ruokaa tai leipää hyvää. Mutta semmonen projekti edistyy. Helvetisti on vielä duunia tässä syvässä. Ei ois niinku täysin järjetön, siis tämähän on ihan järjetön fillari lähteä tekemään yhtään mitään. Et siinä Fauber keskiön noitte on valmistettu varmaan 15-20 vuoteen. Varausien saaminen on hankala, pitäisi jostain fillaritohtorilta tilata sitten joku semmonen Fauber adapteri, millä saa tuonne
vaihdettua se tuon keski- ja toisenlaiseksi. Vaihdenpipu roikkuu tossa, koska se ei ylettänyt tuonne stongaan, koska tää aikaisempi omistaja on vetänyt vaihdevaijerit aika pienelle mutkalle. Ja sit toi takajarrun veto, tää vasta ylkäs oikein, tsiikatkaa. Ja sit se ei edes vedä keskeltä, tää on tuo U-jarru, eli keskivetojarru. Nykypäivänä on V-jarru ja sun muuta, niin tää on U-jarru vetää keskeltä. Toimii paskasti. Mut sitten täällä on jotain persoonallista. Elikkä kuraläppä. Ja sit tää etutarakka mun mielestä on niin sympaattinen. Elikkä tää on, itseasiassa mä ostin tää sen takia, kun mä ajattelin, että tää on kumminkin selvästi. Siis täällä on vedetty varmaan niinku Lappia takaisin, että on. Siis tällä fillarilla on tosiaan ajettu. Ja polkimet oli niin kulahtanut ja niin finaalissa. Mutta tätä on ihan selvästi huolettu, kun tässä on kuraläppää ja niinku uutta osaa oli. Jarrupalat meni heti vaihtoon. No Biltema paskat jarrupalat. Ei pidä yhtään teräsvanteessa, ei pätkääkään. Pitäisi olla aluvanteet. Mut joo, semmonen projekti. Eiköhän sitä jotain tule jossain vaiheessa. Myöhemmin lisää.